我们的。Se on kahvipalaamista nyt. Roskat kyyttiin ja kohta alkaa sitten tunnin ajoa töihin. Katsotaan tähän aamuun vielä viimeisen kerran tätä venettä. Huomenna sitten vaihtuu. Ja sittenpä lähdetään kohti työmaata taas. Nyt kuvailu vähän tällä entiseen malliin näitä videoita, että minä olen nyt kohtanut pätkistä ja tuota ainahan sitä voi luutella. Ainahan tätä kuvastyyliä voi panna muuta, niinhän minä olen nyt tehnytkin aina, että 4 vuoden aikana on muutettu näitä tyyliä monta kertaa. Jos joku ihmettelee tuossa aina, että mä GoPro kun rätissä. Se johtuu siitä, kun minä kun nyt kuvoin käsivaralta, niin tai olipa se rinnassakin, niin jos tuo mikki, kun tuossa on näitä mikinreikiä useampi, niin jos se sormet osuu siihen tai joku muu, niin se heti rätissä on se kamera. Seuraavan kameran minä ostan tuon Sony Action kamera, että minä en ole ihan täysin tyytyväinen näihin GoPron kameroihin ollut. Koska onhan tätä GoProta nyt useamman vuoden testailtu, niin eiköhän tuota välillä voi testata jotain muutakin merkkiä. Sillähän se selvii. Kulutus nyt. Keskikulutus. Ja paljonko tällä tankilla vielä ajetaan? Maybe some of the people is thinking I can't speak English or I don't understand English. Maybe I must practice to speak English because now I can speak only rally English. No niin. Ja töissäpä ollaan.